huomenta kaikki. Minun nimeni on Aleksis Kivi ja minä täytän tänään 179 vuotta. Minä olen niin merkittävä kirjailija, että minun syntymäpäivänäni on liputuspäivä, kuten ehkä olette huomanneet. Minä kirjoitin aikoinani muun muassa 7 veljestä. Ja minun aikoinani lastenkirjallisuutta kirjoitti esimerkiksi Topelius, joka kirjoitti satuja. Ja sitten myöhemmin olihan niitä kaikenlaisia kirjailijoita. Väinö Riikkilä kirjoitti Pertsan ja Kilun ja Kirsi Kunnas kirjoittanut paljon lastenrunoja. Mutta sitä minä vähän ihmettelen, että minkähänlaista lastenkirjallisuutta nykyään mahdetaan kirjoittaa. Ketkähän olisivat suosittuja henkilöitä juuri nyt? Tatu ja Patu! No niin, siinä näimmekin 2 pirteää veljestä, taisivat olla Outolasta kotoisin. Mutta sitten on varmaan kirjallisuudessa jotain muitakin henkilöitä nykyään. Esimerkiksi, nyt kuuluu jotain kummallista räminää. Kukahan sieltä on tulossa? Risto, Rättäjä ja Elli. Siinä oli menoa ja meininkiä tällä pojalla ja tytöllä. Mutta tässä taisi olla kanssa poikasankari. Minäkin kirjoitin 7 veljeksestä, mutta olisikohan nykylastenkirjallisuudessa joku räväkkä tyttö tai räväköitä tyttöjä? Hattu ja Vilttitossu. Siinähän olikin varsin pippurinen tapaus tuo Vilttitossu. Minä kirjoitin aikanani 7 veljeksen koulumatkasta ja 7 veljeksellä ei oikein kauhean hyvin alkanut se lukemaan oppiminen. Ja nyt mä vähän mietiskelen, että 7 veljeksen lukkari, joka heitä yritti opettaa, niin lukkarilta meinasi aina välillä mennä hermot.
Mietinpä tässä, että löytyisiköhän nykyään joku sellainen 7 kopla, joka saisi opettajan hermot kireälle. Ella ja kaverit! Opettaja huuli ja vaivaa heilutti tuuliin. Kun oppivat kaiken kummasti väärin kuuli. Opettaja sanoi, katsokaa tuohon katsas. Peinut kuuli aukasta kirjan katsas. Ja ne huusi ja kaikki ryntäs meni ravintolaan. Ja ne huusi ja kaikki ryntäs meni ravintolaan. Opettaja kuuli musiikin suurista voitoista. Mestarissa venäjien soitoista. Beethoven oli lopulta niin hermot kuuli maistuisiko sulle puuro. Ja ne huusi ja kaikki ryntäs meni ravintolaan. Ja ne huusi ja kaikki ryntäs meni ravintolaan. Kylläpä taitaa Ellan luokan opettajallakin olla välillä kestämistä tässä porukassa. Mutta niin, siitä on aika kauan, kun minä kirjoitin ne omat tarinani ja runoni. Ja kaikkien näiden hyvien nykynuorten ja lastenkirjallisuuden jälkeen minua vähän mietityttää, että vieläkö kukaan muistaa minun runojani? Kyllä muistetaan! Laulu oravasta. Ja nyt saa kaikki laulaa. Asti oravainen, matkassahan huoneessansa. Sinne päin ei hallin hammas, eikä metsämiehen ansa. Kyllä tässä täytyy myöntää, että runoilijalle melkein tulee tippa silmään, niin kauniisti oravan laulu soi jälleen kerran. Mutta muistattehan, että kirjallisuus on tehty luettavaksi. Eli älkää epäröikö, lukekaa kaikki paljon.
paljon hyvää suomalaista kirjallisuutta. Hyvää suomalaisen kirjallisuuden päivää ja hyvää päivän jatkoa kaikille. Bonjour à tous. Annetaan aplodit yksittäin.